No, Teri Vesku Boxhuntilta moi. Tällä kertaa tässä uutiskirjavideossa olisi tarkoitus mennä katsoa Boxhuntia vähän tarkemmin, eli mennään ihan käyttöliittymätasolla läpi, että mitä tämä järjestelmä pitää sisällään. Ja ihan kaikkea ei toki pystytä katsoa, koska videosta tulisi niin hirmuisen pitkä, mutta semmoinen yleiskäsitys, että mitä Boxhunt tarkoittaa ja mitä sillä pystyy tekemään. Ja mielellään teen sitten yrityskohtaisia demojakin, jos semmoinen kiinnostaa, niin muun voi aina olla yhteydessä. Eli boxhunt.fi yhteystiedot löytyy sieltä. Mutta mennään tänne Boxhuntin maailmaan, eli on kirjautumissivulla, järjestelmä siis toimii selaimessa, ja kirjaudutaan sisään, tullaan tämmöiseen yleisnäkymään, jossa voisi sitten olla erinäköisiä hälytyksiä tai raportteja tai muuta, vaikka esimerkkinä tämän päivän toimitukset, lähtevät toimitukset tai sitten voi olla myöskin paikkavarasto, saldohälytyksiä ja muita tämän tyyppisiä juttuja. Nyt ollaan tämmöisessä testiympäristössä tai demoympäristössä, niin täällä ei ole ihan hirmuisesti dataa ja tietoa, mutta ehkä se on jopa tässä tapauksessa hyvä, kun esittelen tätä teille. Meillä on tällaista perustietoa, materiaalit, asiakkaat ja sitten on enemmän tätä fyysisen materiaalin liikkumista, vastaanottotilaukset, toimitukset, varastohallinta. Ja sitten pari tuommoista spesiaalimoduulia, voi niistä lyhyesti kertoa, mutta ei katsota sen ihmeemmin tänään niitä läpi. Mutta mennään saman tien asiaan, eli täällä tosiaan, jos me aloittaa materiaaleista, meillä on luonut tämmöisiä keksittyjä tuotteita tänne tällä kertaa. Meillä on tällainen kolmitasoinen vähän niin kuin materiaalityyppitaso täällä, eli lopputuote, puolivalmiste ja raaka-aine. Ja tänään touhutaan tämmöisen herkkumyslin kanssa, jonka tiedoista löytyy kaikki perustiedot, on enaria ja parasta ennen juttua ja on sitten mihin sitä varastoidaan ja näin edespäin. Perusjuttuja. Ja sitten mennään rakenteeseen. Meillä on tällainen tuoterakenne. Täällä voi olla sitten myöskin se puolivalmiste mukana, mutta nyt mä oon vähän oikaissut ja laittanut tänne vaan raaka-aineita tämän lopputuotteen alle. Eli käytännössä tämä on niin kuin reseptiikkaa menemättä siihen itse prosessiin, että miten se valmistus sitten siellä tuotannon laitteilla tapahtuu. Mutta käytännössä idea on se, että näistä raaka-aineista koostuu se yksi lopputuotepaketti, sitä lopputuotetta. Sitten on toimituksiin liittyvää myyntierää ja lava-asetuksia ja muuta tällaista ja historiaa, että miten tätä on muutettu. Ei mennä sinnekään, koska aika on rajallinen. Ja mennään eteenpäin. Meillä on asiakkaat ja toimittajat käytännössä tämmöisestä enemmän niin kuin rekisteri vaan, että mitä asiakkaita, toimittajia meillä on. Ja totta kai toimittajaa käytetään sitten tuo vastaanotossa ja asiakasta käytetään tuo tilauksilla. Edelleen reippaasti eteenpäin, eli sitten mennään vastaanottoon. Täällä on vastaanotettuja eriä valmiina, eli mä oon ottanut raaka-aineita tässä tapauksessa vastaan tämmöisiä keksittyjä eriä ja varastoinut ne tiettyihin varastopaikkoihin. Eli varasto on myöskin täysin itse niin kuin ylläpidettävissä ja kaikki varaston nimet, varastopaikat, kaikki voi nimetä niin kuin itse haluaa. Mä oon mennyt aika yksinkertaisesti, eli raaka-aineet on varasto ja sitten varastopaikkojen nimi on näiden raaka-aineiden nimiä ja sieltä pääsee sitten katsoa saudoja ja muuta. On erinäköisiä tunnisteita. Me tehdään aika tarkkaa jäljitettävyyttä tässä matkan varrella, eli Boxhunt luo tässä matkalla vastaanotosta sitten tuonne toimituksiin asti niin erinäköisiä tunnisteita, jotka ketjutetaan yhteen ja me pystytään sitten katsoa jälkikäteen, että miten tämä homma oikein meni. Joko täältä vastaanoton erästä, vaikka raaka-aineen erästä, että mihin toimituksiin sitä on mennyt, taikka sitten toisinpäin, että toimituksesta mitä raaka-aine-eriä on käytetty. Ja toki täällä vastaanotossa voi ottaa muutakin vastaan, vaikka pakkausmateriaalia ja muuta, että ei ole rajoitettu pelkästään raaka-aineisiin. Sitten meillä on tilaukset, joka on ehkä sitä ydintä. Me ollaan tehty tilauksiin myöskin keskusliikeintegraatiot, eli meillä on täällä kesko ja SOK rajapinnat, me saadaan tilaukset tänne automaattisesti. Myöskin Kes Pro löytyy ja ollaan
tehdään varmasti lisääkin näitä vielä, että on niin kuin eri tukkuja ja verkkokauppaa ja vaikka sähköposti-integraatioita saadaan tänne tilaukset automaattisesti, mutta voi luoda käsinkin, mikäli ei tule automaattisesti liittymän kautta tilaukset, niin voi luoda käsin, se on myöskin ihan helppoa. On 2 eri tyyppiä, tuotantotilaukset ja myyntitilaukset, ja sitten meillä on erinäköisiä tiloja näille tilauksille, eli on luonnoksia ja sitten on aloitettuja ja sitten on valmiita tilauksia ja peruttujakin jossain tapauksessa sitten. Sitten me käytetään tällaista, mä voin itse asiassa luoda tuossa nyt yhden tilauksen, koska tämä on ehkä tärkeää, eli toimituspäivämäärä. Laitetaan se menemään tuonne City Market Saloon ja sitten laitetaan tuosta vaikka 100 kappaletta herkkumysliä ja mä tallennan sen tuohon. Nyt toki voisi sitten laittaa vaikka enemmänkin tavaraa. Me voidaan tehdä tällaista varastopoimintaa, jolloin me se jäljitettävyys saadaan toimimaan hienosti. Eli mistä varastopaikoista poimitaan tavaraa tähän kyseiselle tuotteelle. Joko valmista tuotetta tai sitten raaka-ainetta tai puolivalmistetta voidaan poimia varastosta. Mä menen tästä suoraviivaisemmin, nyt mä vaan aloitan tämän ja mä laitan sen sitten myöskin nopeasti valmiiksi. Ja sitten mä pystyn teille demoamaan myöskin, että miten tästä pystyy luomaan myyntilaskun. Eli täällä on tämmöinen uusi laskunappi. Meillä on rajapinnat tehty ProCountoriin ja NetVisoriin. Ja kun mä tästä painan, niin se ottaa yhteyden NetVisoriin tässä tapauksessa. Käy katsoa kaikki hinnat tällä ajan hetkellä. Hintatiedot, alennukset, alvit, kaikki. Ja kun mä laitan luo lasku, niin se luo NetVisoriin laskun, joka sitten näkyy täällä alhaalla myöskin kopiona. Ja täällä näkyy, että laskutusjärjestelmä on NetVisor. Eli se luo sinne täysin niin kuin oikeanlaisen laskun ja sen voi sitten vaan niin kuin lähettää sille maksavalle asiakkaalle. Sitten meillä on täällä myöskin toimituksen luonti, eli me voidaan luoda toimitus. Ja silloin, ja näitä puuttuisikin lava, no niin, eli lava-asetus puuttuu, ei luoda toimitusta tässä kohtaa. Mä vedän tämän muuten ykkösellä purkkiin sitten, että voi tapahtua tämmöisiä, mutta älkää olko milläskään. Mä en ole videotaituri, niin sen takia tämä vedetään ykkösellä purkkiin, ja mun mielestä siitä tulee semmoinen sopivan luomutuote silloin. Mutta joo, toimitukset on sitten vielä erillään, eli sieltä saa toimitusdokumentit, me voidaan katsoa niitä vaikka täältä listalta, niin täällä on yksi tällainen herkkumyslitoimitus jo olemassa. Tämä on Inexille edelleenkin keksitty toimitus ja sitten voidaan tulostaa lavatarrat, rahtikirjat, ne aukeaa tuosta PDF:ksi ja pystyy myöskin muokkaamaan rahtikirjaa. Ja sitten SOK:n tapauksessa lähtisi myöskin se kuittaussanoma vielä, että tällainen toimitus on tulossa, eli sähköinen sitten sanoma, jotta he pystyvät ottamaan sen vastaan heidän automaattivarastolle. Ja nyt mä voisin myöskin demota, jotta mä en unohda, niin tämän mobiilikäytön, eli nyt kun mä menen vähän pienempään näyttöön, niin huomaatte, että menikin tämä tuotantojono vähän erilaiseksi ja kaikki ruudut on optimoitu, että jos mä menen nyt vaikka varastoon, niin kaikki ruudut on optimoitu myöskin mobiilille, että käyttää sitten puhelimella tai tabletilla tai muuten, niin kaikki näkyy täällä. Varastohallinta, täällä on valmista herkkumysliä kaksi eri erää, siellä näkyy parasta ennen päivämäärät ja sitten näitä eriä pystyy tekemään saldopäivitystä, jos on joku inventaario tai pystyy siirtämään erää tai pystyy poistamaan erään ja täällä näkyy myöskin muutoshistoria, että jos mä menen muokkaamaan nyt, niin tänne jää muutoshistoria, että kuka on muokannut ja milloin. Mutta joo, se siitä ja sitten jos mennään takaisin tuonne isompaan näyttöön, niin tosiaan tilaukset on ehkä sitä ydintä kuitenkin ja sitten siellä on myöskin lähetteen pystyy samalla tapaa PDF-nä luomaan ja pystyy sitten ihan yrityksen oman näköisen lähetteen siitä luomaan, eli logot ja muut kustomoinnit onnistuu. Laitteista sen verran, en näytä sitä sen enempää, mutta sinne pystyy luomaan laitteita, joilla on erinäköisiä toimenpiteitä, eli esimerkiksi niin kuin huoltoja,
erinäköisiä pesuja tai mitä ikinä tuotantolaitteelle tarvii tehdä. Tai siellä voi olla muitakin laitteita, vaikka olisi traktori tai puimuri, jolle pitää tehdä jotain, niin pystyy luomaan tämmöisiä toimenpiteitä tietyllä aikaikkunalle ja sitten sitä muistutellaan, jos ne meinaa mennä vanhaksi. Eli voi olla vaikka puolen vuoden välein joku huoltotoimenpide tai viikon välein tai miten ikinä tarvitaankaan. Ja siitä jää sitten tietenkin myös jälki, että on semmoisia tehty ja kuka teki ja koska. Tuotantopäiväkirjat on myöskin tämmöinen tuotannon oikeastaan tuotantotilaukseen seurannan tyyppinen, eli mitä siellä tuotannossa tapahtuu, pystytään luomaan ihan omanlaisia tuotantopäiväkirjoja, eli mitä vaikka kysytään matkan varrella, kun tehdään vaikka joku yhden päivän aikana tiettyjä juttuja, niin sinne voi tehdä kysymyksiä, että mitä pitää sitten niin kuin käyttäjän vastata, että vaikka että otti jonkun erän käyttöön tai muuta tämän tyyppistä, niin pystyy tekemään tällaisia seurantoja siellä. Yksi unohtui sanoa tästä tilauksilta, eli täällä on ja muissakin ruuduissa näitä tämän tyyppistä taulukkoa, niin täällä tosiaan täällä on hyvin vahvat tämmöiset sekä suodattimet että sitten hakukentät, eli pystyy hakemaan vaikka asiakkaan tai tietyn materiaalin mukaan. Meillä on tässä vähän tätä tavaraa, mutta jos meillä olisi täällä tuhansia tilauksia, niin me pystytään tosi tehokkaasti tätä näkymää filtteröimään ja me pystytään myöskin sitten tekemään siitä, viemään sitä dataa sitten Exceliin ja näin edespäin. Eli tämä toimii eräänlaisena raporttina myöskin sitten tälle ihan raakadatalle, näin voisi sanoa. Sitten meillä on tämmöisiä visuaalisempiakin raportteja täällä ja on jäljitettävyysraportti ja muuta, mitkä pohjautuu just siihen, mitä tuossa sanoin, että tehtäisiin sitä sieltä alkupäästä loppupäähän jäljitettävyyttä tai toisinpäin. En mene näihinkään tarkemmin, näitä pystyy myöskin sitten räätälöimään ihan yrityksen mukaan. Eli voi olla, nämä nyt esimerkki vaikka tilauksia kuukaudessa, piirretään käppyrää siitä, mutta me voidaan tehdä niitä sitten ihan sen mukaan, miten yritys tarvitsee. Mutta tässä oikeastaan kaikki tällä erää, hyvin nopea sepustus, mutta toivottavasti saitte kiinni ja ainakin olette nähneet nyt, että miltä Voxhunt ylipäätään näyttää. Ja ei mitään, ollaan yhteyksissä. Kiitos, moi.